No niin. Täällähän sitä ollaan menossa kohti Urjalaa ja käydä sillä tosiaan työpaikalla vähän suunnittelemassa talvehommia, mitä talvella sitten touhuttaa. Ja kohtahan eihän tässä nyt loppu se pitkä aku alkaa pilikkihommat, no kuitenkin niin on avovesi kautta jäljellä, mutta lähennö nekin hommat vähän suunnitellaan talvea siinä ja mitä pilikkivermeitä otetaan, ja siinä on tulossa monenlaista pilikkijuttuakin sitten myyntiin ja näin. Joo, tiellähän sitä olla Palajärven kartanon liikkeelle, ja tiellä näkyy. Siellä on jikiseinne, kuule. On jikiseinne ja on vaikka minkälaista valikkoa. Tosiaan tulin täällä Urjalassa käymään ja näin liikkeesti. Haaki kumee ja tietenkin löytyy näitä kuule, niin näyttää oleva laatikko tolokulla. Kaiken näköistä haakikumiakkiä. Mutta nyt syksy, niin kuhalle, niin tässä on sitten, tässä rupeaa olemaan hyviä. Kaikki nämä furiot niin on tehokkaita kuhalla. Ja sitten supaamet. Jos he ottaa tuohon lapiopyrstä, niin sitten haarapyrstä ne supaamet. Toimii. Niitäkin löytyy tää värivalikoima, niin siinä on monenlaista kuule. No niin. Elikkä Veikkaustoren Facebook-sivulla on sitten arvonta. Elikkä tämä koko läjää lähtö, jikejä, tieltä löytyy Mikadota ja taivaa ja on vaikka minkä näköistä ja kokoista ja koko tämä läjä, niin yksi voittija ja siihen voi osallistua sillä, että Veikkaustoren siellä Facebook-sivulla niin tykkää sitä Veikkaustoren sivusta ja kommentoi siihen julkaisuun jotta, niin silloin on mukana. Ja viikon päästä ensi maanantaina niin Jussi sieltä sitten arppoo voittaja. Ja tämmönen arvonta Ikeja on tarjolla. En sano mihinkä, pitäisi joku huomata tänne aattoon, mihinkä minä saan nyt tämän kameran kiinni. Että GoProhan saa nyt oikeastaan mihin tahoon, mutta tälle ei ole tälle kameralle, Canonille, teillä on aatossa mitään telinettä. Mutta jatketaan harjoituksia. Joo, sehän alkaa illan puolelle kääntyä ja tosiaan olen ajelemassa tieltä Tampereelta nyt kotiin päin ja kello on siinä 7:30 illalla. Muonantaa iltoa elettä ja video tullaan varmaan siellä tiistain puolella sitten linjalle. Ja vielä tässä olisi semmonen pari tunnin ajun otti. 800 kilometriä tullaan yhteensä ajua sitten tänne. Vielä tunnin ajuun vielä kotiin. Vielä sitä körryytä. Joo, sitähän ollaan kotona. Tiistaa on ja kotona ollaan jo. Ja tiellähän minä olen jo luolassa vähän työn touhussa. Ja vielä pitäisi tänne käydä tuossa järvelläkin pyörähtämässä. Vähän on tässä ollut muuta, vähän järjestelyjä. Vähän jiki-inventaarilta sun muita. Tämmösen hommasin kun jikirasioita kun on nyt hirveästi, niin hommasin tämmönen. Tuossa mulla on robot-painoja. Tässä on vertikaalikoukkuja. Ja katsokkeen, tämä on tämmönen niinku tuo
mikä työkalulaatikko tämä onkaan, mutta siinä mulla on, niin on käteväni tuota, vertikaalijikit. Jikit on siinä. Pystyyhän siinä työmään mitä jikeitä tahansa, mutta minusta on kätevä. Siinä on kuule semmonen laatikko. Tuommoisen hommasin niin on mukava. Mukava. Ja mullehän tullaan nyt tota sitten niin elikkä Humminbird, tuossa on Helix 7. Niin mulle tullaan se viistokaiku. Elikkä se tullaan, mikä mulle on sitten tulossa, niin tullaan tuo katsotaan kerkiä, eikä tälle kaavelle vielä, niin se on Helix 9 Mega, elikkä se on se 9 tuuman näytöllä oleva viisto. Mutta katsotaan niitä sitten tarkemmin, jos missä vaiheessa minä suon sen, niin sitten päästään kunnolla tutkimaan niin kuin sillä nähdään kaikki pohjat, kiveet, ihan kaikki viisto kummallekin sivulle vennestä, niin kummallekin sivulle, niin nähdään olko se maksimissa, en muista, olko se 80 metriä saa näyttämään per sivu, mutta joku 2-30 metriä, kun laittaa sen näyttämään kummalle tuonne vasemmalle ja oikein, niin se on ihan hyvä. Mutta ei tässä mitään. Meikä rupeaa jatkamaan hommia ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan siihen seuraavassa videossa.